Että älä sijoita rahoja, mitä et voi menettää, koska ainahan se, niin kun se osake voi tulla alas tai rahastoarvo voi laskea. Mutta jos sulla on pitkä aikaväli, jos sijoittaa vaikka 40 vuodeksi, niin kuin itse sijoitan, niin sitten sille ei oikeastaan väliä, vaikka se välillä kävisi se kurssi alhaalla, kun sitten saa sanoa usein ylös jossain vaiheessa. Että ainakin historiallisessa perspektiivissä näin on aina käynyt. Mulla on niin sellainen perus 3 000 palkkaa ollut niin pitkään, mutta mulla jäi aika helposti siitä niin ylimääräistä säästöön. Ja sitten mä oikein niin mietin, että mihin mä nämä niin rahat laittaisin. Mun ensimmäinen sijoitus oli, mä perustin arvo-osuustilin ja sitten ostin ihan sellaista tosi perusrahastoa niin arvo-osuustilille. Ja mä tein sellaisen kuukausisäästösopimuksen, että mä laitoin silleen, että mulla menee 100 €. Saa sen tosi pienikuluiseen indeksirahastoon joka kuukausi. Sen lisäksi mä innostuin tuossa ehkä 1,5 vuotta sitten ostamaan sijoitusasunnon. Ja sitten mulla on vielä muutamia yksittäisiä osakesijoituksia, mutta ne on ehkä enemmän sen takia, että ne on vaan niin kuin mua kiinnostaa ne, eikä niinkään, mä en usko, että ne tulee tuottamaan mitenkään hirveän paljon. Tämä kuulostaa jotenkin älyttömän, niin kuin, jotenkin vähän tylsältäkin, mutta mä oon nyt 30 ja mä toivoisin, että niin kuin sit, kun mä oon eläkkeellä, niin mulla olisi sen verran rahaa, että mä voisin aika vapaasti tehdä mitä mä haluan. Ja ehkä mielellään ja vähän aikaisemminkin. Eli mä niin kuin sijoittamalla turvaan selustaani. Että musta tuntuu, että pelkkä säästäminen ei riitä, vaan niiden rahojen pitää olla jotenkin niin kuin vähän tuottamassa jossain. Mä en ole hävinnyt mitään kauheasti vielä. Et voi olla, että jossain vaiheessa, jos kurssit menee droppaa hirveästi ja niin kuin tulee sellainen olo, että voi ei, nyt mä oon hävinnyt paljon rahaa, niin sitten se niin kuin ahdistaa. Mutta mä oon ehkä semmoinen, että mä en niin kuin hirveästi stressaa se, että kyllä mulla sijoitukset on välillä ollut miinuksella, mutta ei se, niin kuin, se ei oikeastaan niin kuin haittaa mua ollenkaan, kun mä en niin kuin koskaan sijoita mitään sellaista rahaa, mitä mä en voisi menettää. Että jos mun niin kuin jotenkin toimeentulo olisi kiinni niistä sijoituksista, niin sitten se voisi olla hirveästi stressaavampaa. Nykyään ei ole oikeastaan mitään minimi. Summaa, että nykyään voi ostaa osakkeita kuitenkin ihan hyvinkin pienissä erissä, teknisesti ihan yhdestä osakkeesta alkaa, mikä tarkoittaa, että sijoitussumma voi olla ihan 100 €. Omissa tuloista kannattaa sijoittaa sellainen osuus, mitä ei tarvitse elämiseen. Sellainen hyvin hajautettu salkku, jossa on kymmenkunta osaketta ja ihan tuttuja suomalaisia osakkeita, Konetta, Nordeaa, Sampoa vastaavia. Ja sitten kun ne tekee suurina osakesijoituksina ja sitten vaan antaa olla, niin se on kaikkein paras sijoitustrategia. Et sanotaan, jos puhutaan joku 10-20 vuoden sijoitushorisontti ja sijoittaa tällaisia yhteen, jos äsken olen maininnut, niin silloin sijoituksen arvo tulee moninkertaistua. Ei kannata sijoittaa yhtään euroa osakemarkkinoille, jos ajatus ei ole, että se sijoitus on siellä niin kuin lähemmäs 10 vuotta. Näiden sijoitus niin kuin tekniikoiden lisäksi, niin kaikkein tärkeintä on se suomalainen viisaus, ei pidä hötkyillä. Et voi olla, että vuodessa sijoituksen arvosta lähtee 20%, 30%, 40%, ja se vaan pitää sitten kestää. Et sit seuraavina vuosina niin ne pudotukset tulee sitten niin kuin reilusti monin verran takaisinkin. Jotenkin tuntuu, että sijoittamisen myötä niin yleissivistys siitä, että millaisia firmoja ylipäänsä vaikka Suomessa on, niin on kasvanut hirveän paljon. Suomalaiset yritykset on niin kuin, suht vastuullisia. Et jos mä sijoitan sinne, niin se luultavasti tarkoittaa sitä, että ne on mikään niin kuin, lapsityöläisen selkänahasta otettu ne rahat irti. Mä sijoitan mun lapselle yhteen rahastoon 40 kuussa. Mä ajattelen, että jotta hän pääsisi tähän korkoa korolle -efektiin mukaan, niin sit mä ajattelen, että se on parempi sijoittaa se raha. Ja sit toisaalta mulla on vähän sellainen kaksijakainen fiilis, että kannattaako lapselle nyt edes kerryttää mitään hirveitä rahamääriä, että sit toisaalta se tuntuu vähän siltä, että niin kuin, miksi mä nyt tekisin sit sellaisen niin kuin hemmotellun tyypin, joka saa niin kuin kaiken mahdollisen ilman, että se tekee töitä se eteen. Et en mä oikein osaa sanoa, mutta kyllä mä nyt niin kuin se korkoa korolle -efekti on vaan niin sairaan voimakas, jos sen aloittaa noin aikaisin niin kuin 0-vuotiaana, niin sen takia mä nyt oon niin kuin päättänyt sijoittaa sille. Joo, korkoa korolle -ilmiö on tässä hyvin tärkeä, eli sekin täytyy myös sit niinku ymmärtää sen sijoittamisessa, että kun sen sijoituksen arvo lähtee nousemaan ajan myötä, niin silloinhan se koko ajan kasvava pääoma tuottaa niinku uutta tuottoa. Lapsilisät, jos niitä ei tarvi siihen päivittäiseen elämään, niin kannattaa ehdottomasti säästää vaikka osakesijoituksiin.
Meidän yhteiskunnassa koko ajan niin kuin on enemmän ja enemmän ylivelkaantuneita ihmisiä ja ihmisiä, joilla on vaikka maksuhäiriömerkintä yli 8%. Ihmiset ei ehkä ihan täysin tajua, että mitä budjetointi tarkoittaa, mitä tarkoittaa se, että elää omien varojensa mukaan. Sitten ajaudutaan kaikenlaisiin ongelmiin ja tämä ei, niin kuin, mä en edes tarkoita pelkästään pienituloisia, vaan ihan niin kuin suurituloisetkin ihmiset elää yli varojensa ja ajautuu isoihin ongelmiin. Että rahasta puhuminen voisi jeesaa sitä, että vähän niin kuin jotenkin ymmärtäisi paremmin, että miten rahaa pitää käyttää, jotta se riittää hyvin. Ja sitten toisaalta mun mielestä rahasta puhuminen myös purkaa sellaista eriarvoisuutta, että kun mä oon niin kuin huomannut sen, että rikkaat ihmiset ei ihan hirveän mielellään puhu rahasta, koska se on helpompaa heille, että siitä ei puhuta, koska sitten jos niin kuin asioita tuotaisiin läpinäkyviksi, niin sitten joku saattaisi haluta vaikka jotain muutosta sille.